Hyvää päivää ja tänään minä aion näyttää teille minun Nissan Primeran. Tää on minun peltoauto 1.6. Kaverin kanssa värjättiin vähän se, niin kuin näkyy. Spraypullolla. Täällä on kunnon pieni takaspoileri. Siinä vähän ikkunassa on vielä pölyvä. Siinä minun takaspoileri. Siinä Nissani 1.6 perä. On sillä peräkoukkukin ja kaikki. Sitten tässä on tuolla taustapelkki on maalattu, niin kuin hyvin näkee. Tuosta noin kummallakin puolella on maalattu. Mut sitten yksi parhaita. Täällä on tää ohjaamo, täällä on tosi hyvä tuoksu. Tässä on tää Nissanin ohjaamo. Siinä, jos näkyy, katto. Nissan. Siinä on nimittäin auto. Siinä on Wunderbaumia, ikkunaset ja Michelinin uppu ja Angry Birds ja tämmönenkin pikkupossu. Tää on oikein hieno, 10 penniäkin löytyy sieltä. Ja täällä on näitä minun työvarusteita, työhanskat, työrätti ja paljon monta muuta. No joo, okei, hammasharja vielä kuuluisi. Täällä on nämä, tämmöstä ja tämmönen, tää on oikein mukava auto sisällä. Että tämmönen, joskus mä taidan laittaa vielä ajovideonkin tästä autosta. Että joo. Ja aika varmaan sillä ainakin, sillä minä en voi olla näyttämättä tätä autoa. Tää on niin paras auto. Eikä ei oo paras. Sitten otkaa hetki konepellin alta. Konepellin alta löytyy Nissan Primera 1.6. Tämä koppa, mä en taaskaan muista nimeä, venttiilikoppa, on kerran otettu minun kaverin kanssa jo irti. Tuo on irtettu, tää on laitettu paikoille, tää toimii ihan hyvin. Mittatikku, akku, sitten jakopäähihna näkyykö, ei näy. Tuulettaja, missäs tuulettaja hihna? Tuolla menee tuulettaja hihna. ABS-yksikkö ja monta muuta. Tämmönen Nissani. Ihan pikkuinen normaali pikkuinen auto. Ihan hyvä auto, kyllä tälläkin pääsee. Että siihen asti, seuraavan videon asti, moro!